Oiko Eno syöttää siihen kaverin viereen? Väliike. Siini vaan! Akseli Oliver, mikä voit liikkua? Pyydän ikään kuin oot vapaa, voitko levittää enemmän? Irti vaan sitä vastustajasta, houkuttele se sinne vaan. Näin saatiin väli tänne, hyvä Nikke oli liike. Loistavaa Eino! Vie! Hyvä Eino! Arturi, nyt juostaa! Hieno Eino! Einolla vähän parantunut tuo juoksun rytmitys. Nyt oli tosi hyvää maalivahtitoimintaa Eino. Jänikkä alaspäin, alaspäin! Jäi, no vie jatka! Jää sininen, jaksa! Tää Nikke, jatka vie, hyvä Akseli, ohi vaan! Kato Oliver sieltä! Jää sininen, vie, puolusta! Akseli! Väinö, jatka! Vielä, jaksa! Vaakseli. Nyt pidetään pallo meillä. Loistava. Hyvä. Nikke levittää. Nikke pyörää tuossa päätä, missä on tyhjää tilaa. Sama homma. Pitäisikö sininen tehdä jotain pallon menetyksen jälkeen? Mitä tapahtuu? Huomasitteko millaisen kunniakujan pojat antoi tuohon keskelle? Kukaan ei mennyt kiinni. Siihen pitäisi mennä saman tien, vaikka ei kerkeiskään, niin tärkein on yrittää. Tehdä vaikea siitä. Ne vaan Nikke! Loistava Niklas! Jatka vie! Vä Niklas, jatka vieki sininen! Oliver, mene syötettäväks! Vä Eino! Hyvä Akseli! Ja alaspäin sinne, alaspäin! Jokainen! Mä Valtsu, hyvin tulit vastaan! Minuutti vaihtoon. Mistä puhuttiinkaan? Kärki. Pakki. Silva! Kato taas, missä vapaa. Mennään pitkällä vaan. Mä Oliver, vie! Mä Nikke, hyvä Akseli! Mä Oliver, jatka! Mä punaisesti, Oliver! Lähelle! Nyt jätkä, kun menette kentälle, niin nyt viette aktiivisuuden sinne kentälle. Eiks niin? Tuo nyt vähän liikaa laiskottelee osa. Hyvä Valtteri, vie sinne, vie, pelaa! Hyvä Valtsu! Hyvä, nyt kaikki puolustaa! Vie jaksaa sinne tseppaa! Koko aika mennään! No niin, viimeinen tilanne sitten vaihtaa. Varmistaa vähän! Varmistaa, olet puolestaan! Hyvä
Nyt ohi vaan, ohi vaan. Käy tekee haasta haastaa, hyvä Eino. Jatka vaan, jatka vaan, jatka vaan. Näin, hieno. Loistava Eino. Haastavaa! Haastavaa! Liikkeelle vaan haasta! Väsininen! Me Vanikke! Vanikke, hieno ajatus oli! Sekin vaihtaa! Liikke Eino! Sitten kentälle! Hyvä, hyvä! Mä jätkät! Mä Eino! Vanikke! Liikke! Hyvää peliä. Nyt Oskari, samanmoinen tsemppi kuin viime pelissä. Vaikea on! Hyvä, nyt Oskari pois palloa. Se on meidän pallo. Loistava Oskari! Hyvä sininen! Siin pää kääntyy! Löydä Orassi! Jatka Joel, jatka! Hyvä Oskari! Hyvä, 10 minuutin kohdalla, niin nyt takaisin kentälle. Ottakaa sörkkyä nyt sillä tavalla. Täällä valmistaa, pystyykö joku jäämään sen vikapelin vieto? Sinivalkoisenkaan. Mä jään kyllä. Mä voin olla pelinohjaaja, jos Mikko ei pysty jäämään. Kädet alas ja liikkukaa kentällä! Puutkin alaspäin! Ei voida jäädä käveleen, kun tulee omaa tähän. Pitää tulla poispäin. Hieno Oskari! Olli oma laita, ei no oma mies laidasta! Arturi, kato sitä keskeltä, Lennin on tää! Arturi, seuraa sitä! Olli, sun on laidassa! Hyvä liike, Akseli! Kato Akseli, mihin tulee! Siihen vaan Joel, siihen vaan, sun pallo, halua! Näin, hyvä Joel! Hyvä Akseli, vie jätkät, jatkaa! Hyvä sininen! Hyvä Joel, ja apu sinne Oliverille vie! Oliver, jatka hei peliä pallomenetyksen jälkeen, älä jää kattelee! Joka kerta! Voitko Joel levittää? Levitä vaan! Älä mene Valtsun eteen! Valtsu voi hakea! Levitä kunnolla! Hyvä Akseli! Vie Oliver! Jatka! Aina kun menetät pallon, niin pitää jatkaa! Hyvä Oliver, just näin, hyvä Valtsu. Oliver, tälläin. Tää oli hyvä. Siitä niin suurin piirtein. Mitä tehdään seuraavaksi? Vastaa siihen. Uskalla, pitää päästä pois sieltä. Hyvä Oliver, käy tekee. Hyvä Oliver! Vie sininen! Hyvä Oskari, just näin! Loistavaa! Oskarilla on kyllä hyvä tatsi. Uudeksi pelaajaksi tosi rohkea. Sehän ottaa pallon vaikka kenelle. Samoin teillä oli äsken tosi hyvä peli kyllä tossa. Joo, Einokin sai tosi hyvin, vaikka tämä on päätä pidempi tämä 3-6 kaikkia. Hienosti sai palloa pois. Hyvä liike, Oliver! Valtsu, missä ei somia! Hyvä Joel! Yeah.
Levittäkää pojat vähän! Sen maalille vaan! Käsi alas akseli! Vai Joel! Hieno! Hyvä! Akseli! Oliver vaihto! Mitä? Te olette siellä ollut nyt 11 minuuttia kentällä. Yhteen pötköön. Akseli. Loistava maali, Oliver. Yes. Hyvä, kohta takaisin kentällä. Nyt hörpyt ja sitten vapaa. Eihän itse pyydä, kun oot vapaa siinä laidassa. Väsininen ja siinä mennään. Kaikki mennään. Valtsu alapuolelle apu. Loistava! Es! Hyvä jätkä, upea maali! Päivän hienoin! Moro! Jätkät veti puhtaan seinäsyötön laidasta. Maalin teko. Hieno Oskari! Oskari saa vallan pois! Tyhjää maalin laita! Hyvä Nikke! Vie, vie! Näin, hyvä Niklas! Hyvä Aattos, vie pelaa! Hyvä Lenni! Ja alas sininen, alas teisiä! Valtsu, käänny! Oskari ja ohi vaan. Vie. Tai jätkät, vie. Lähelle. Näin, hyvä Nikke. Loistava, siitä ohi vaan. Anna mennä. Hyvä Nikke, jatka. Mä juoksutan sitä aina. Hyvä Niklas, loistava työ! Nyt mennään, siinä mennään! Oskari ohi vaan! Uskalla! Hieno Eino, saat pois! Onks meillä taas silleen, ettei oo taas kaivaa? Hyvä Eino, jatka vielä! Vaihdetaanko me vielä? Ja alas! Siinä Oskari, pallo! Hyvä! Hyvä jätkä! Vie Joel, jaksaa! Viimeiset minuutit! Hyvä Niklas, tosi hyvää työtä koko aika, loistava. Jatka vielä. Pyydä, kun oot vapaa siinä. Valtsu, pää kääntyy, missä olisi vapaita? Hyvä liike Joel, vie, haluaa. Hyvä Valtteri. Hyvä Nikke. Hyvä Niklas! Ja missä tila sininen? Hyvä Eino, hyvä Joel, anna mennä vaan! Ja vie alas! Vaan Valtsu, pela jalalla! Jalalla! Liikkeelle! Ja ohi vaan, haasta, hyvä Joel! Loistava Joel, jatka! Vie Oskari, jatkaa! Vie Nikke, jatkaa! Vie Tseppa! Hyvä sininen, loistavaa! Ja Valtteri! Otti kulma! Nikke ja Eino taisi lähteä äsken. Joo, niin sieltä tulee Oskari ja
Hyvä Oskari, pidä itsellä vaan ja ohi! Hyvä Oskari! Käy tekee vaan, loistava Oskari! Jatka! Ja alaspäin sininen! Hyvä Joel! Vie siihen, tee vaikee! Loistavat työjätkät! Hieno Daniel! Juoksu jalkaa pois kentältä! Juokseli! Ai, kun karkaa aina noin. Lopunasti, just hyvä. Se on hyvä idea, mutta aina karkaa tonne liian pitkälle. Se on muutaman kerran onnistunut. Tossa noin. Vaakseli! Nyt tee. Hieno Oliver! Tuuletus! Hieno Oskari, todella hieno peli. Mites Leosia on mennyt? Sitten vähän enemmän töitä vielä. Töitä lisää. Ei mitään, samalla on 4 minuuttia. Vaan, Oski! Nyt. On vielä! Hyvä Oski! Loistava palli, Dani Oski, hyvä! Väino, vie mukaan siihen. Hyvä Akseli, loistava! Vänikke, vie jatka lähelle! Vä Niklas! Hyvä Oliver, hieno haasto! Anna mennä vaan! Jatka vie! Te vaikee! Heti vaan kovappaa! Hyvä jätkät, oli ajatus! Oliver, hyvä liike. Mistä vapaa? Eino tarjoa sinne syvää. Eino sinne laitaan ihan pitkälle. Eino, sinne niin pitkälle. Ja valenni. Hyvä Olli. Ja ohi vaan. Väino, jatka. Ja sininen puolustaa. Heti jos lähtee, niin heti kiinni. Vaakseli! Vie sininen! Alaspäin! Hyvä jätkät! Hyvä Valtteri, hieno torjunta! Missä tila, Valtsu? Katse heti! Pääsetkö itse menee vaikka vähän? Valtsu on vähän ongelma noissa avauksissa, ne menee aika usein niin vastustajalle. Se antaa liian vaikeena tavalla. Vie sininen! Hyvä, ei, no hyvin luettu! Hyvä Yri! Se on ihan vikoja minuutteja. Tai ei, no hyvää peliä. Katsotaan jätkeen olla vierekkäin siinä. Vaakseli, viette paine sinne! Hyvä Nikke! Näin, ja vie! Vaakseli! Joo, voit. Pallo ensin siihen rajalle. Oliver, mene maalille liike. Siin vaan haasta. Haasta vaan. Tai näkö olkuun siellä vapaana tai jotain muuta vapaana. Mennä maalia kohti vaan, ihan tyhjää. Valmis vaan taas, löydä itselle sama. Ai. No niin, Valtteri maalille nyt.
Kaikki puolustaa kunnolla pallon alle. Siellä Niklas, ota pelaajakin. Hyvä. Juokse Arturi, hyvä. Ei, no levitä. Levitä, tuo tänne näin. Tuo tänne yksi pelaaja, ylöspäin vaikka. Venytä kenttää. Tehdään tilaa sinne. Nikke, kannattaako sinulla valtsun vieressä? Siki, Siki, Siki!